Teemu Suhonen onneksi olkoon finaalipaikasta. Keupa kaatu 5-0. Mikkeli Jukurit, Mestiksen loppuottelu vuosimalli 2016. Ihan ne päällimmäiset fiilikset. No totta kai loistava fiilis. Että ei jäänyt kummittelemaan se edellisen sarjan, että siinäkin oli paikat lyö homma pakettiin, mutta ei siinä onnistuttu. Niin ilman muuta lämmittää tämmöinen tylykotiesitys tähän ja homma pakettiin. Ajatukset pikkuhiljaa kohti finaaleita. Oliko se tarkoitus nimenomaan, että tänä iltana Viikinkilauma on tyly isäntä? No kyllä se oli, että niin Keuruulla jäi ehkä vähän vajaaksi ja päätettiin, että tänään homma katkee ja hyvin onnistuttu. No sä pelasit, mä en, niin kerro nyt, että mihin sä tuolla kaukalossa ratkesi tänään? No kyllä me tänään niin kuin 5 tehtyä maalia, niin se on hyvä määrä näissä peleissä ja niin kuin Pendo taas tuolla lehdistötilaisuudessa ja meillekin sanoo, niin 0 päästettyä maalia 5-5 vastaan koko sarjassa, niin kyllähän ne on kovia lukuja näihin peleihin. Sitten kyllä mä sen verran luotan meidän ylivoimapelaamiseen ja hyökkäyspelaamiseen, että jos 0 omissa, niin kyllä me yleensä yksi onnistutaan tekemään sitten. Välierän päättymisestä on noin 20 minuuttia vasta aikaa, niin jos kysyn finaaleista, niin tuleeko liian äkkiä vai pystytkö yhtään antaa semmoista ennakkoanalyysiä? No voithan se jotain kysyä, sitten katsotaan tuleeko mitään järkevää. No mitä ajatuksia se herättää, finaali? No tosi hyvin, että itsekin niin Savonlinnassa pitkään pelanneena, niin siellä ei näitä pelejä päässyt maistelemaan, niin kyllähän se on hieno homma, että päässään. Ja matka on kesken pahasti, että kyllä meidän tavoite ei ollut finaalipaikka, vaan hoitaa sekin homma himaan vielä. Viimeinen kysymys, maanantaina finaalit alkaa täällä Mikkelissä, niin miten sä käytät noin välipäivät? Onko kroppa ja mieli yhtään levotarpeessa? No ei, kyllä tässä jaksaa. Että niin näitä varten on mäkiä juostu melkein vuosi, että valmistauduttu näihin peleihin. Ja kyllä tässä jaksaa, mutta tietysti 3 viikkoa on playoffeja pelattu ja ei siinä montaa välipäivää ole joukkoon mahtunut. Että varmaan jokunen huilikin päivä niin tulee kyllä ihan hyvä sauma. Hyvä, minä kiitän ja onnittelen. Hyvä, kiitos.